What up kaikille katsojille. Ihan kohta alkaa NBA season. Mä en jaksa venaa. Tässä on lautu joku 150 päivää ilman NBA-korista ja it's getting tough. Ne pelas jos kidistin noita treenipelejä, mut ihan pian kausi alkaa oikeesti. Kauden alun kunniaksi mä ajattelin, että mä voisin katsoa tämän kauden 100 parasta playtä ja reagoida niihin. Niin päästään vähän takas siihen koris NBA-fiilikseen tätä loppukautta varten. Sitä pidemmit puheitta, pistetään video pyöriin ja katsotaan mitä sieltä tulee. Alright, eka play, LeBron James, easy layup. Tää taisi olla, joo, täällä se ohitti Kobin ja meni kolmanneksi paraksi koraajaksi NBA-historiassa. Toi on kyllä hullu. Hullu milestone, ja tuota seuraan päivähän kävi se traaginen juttu. Tyler Hero on kyllä joku siistein rookie. Kuka rookie ottaa ton playin? Ja Jimmy Butler, hyvä stiili Embiidilt. Tyler Hero buckets. Miami Heat on kyllä ollut siisti jengi. Mikä tää on? Mä en muista tätä. Sheesh. Game winner. Kivan näköinen. Se kuulisi tollain jumper. And one. My god. Ei ole saanut and one is it. Smart. Pero smart is smart plays. That ain't smart, that's hustle. Vitsi toi oli hullu play. Jai kantapäähän. Nerokas. Nerokas play. Mitä? Kuka tää jäbä on? Joku rookie, joku young buck. Tää oli ihan sairas. Ok, CJ McCollum. Melo buckets. Melo tekee sen vanhan kunnon juttu. Toi on niin hyvä fiilis kattoo näitä old school dudeja tekemässä. Katsotkaa, että kauden alussa Melolle ei ollut jengi. Se ei saanut pelaa missään. Nyt se on hidden game winners. Noniin, Paul George. Chilla, Paul George. Ihan liikaa. Sheesh. Clippers tulee olla kyllä vaan. Okei, Giannis. Siis. God damn. Toi oli vihane. Giannis on kyllä siisti. MVP of the season. Seth. Oh. Sinä on pelannut kaunista korista. Tässä pääsee ihan takaisin NBA-fiilikseen. Let's go! Let's go! Miles Turner. Miles Turner on... Se on ollut hyvä pelaaja, mutta mä haluaisin siltä vähän enemmän. Mä odotin siltä tosi paljon siinä sarjassa LeBronia vastaan, kun LeBron oli vielä Clevelandissa. Embiid, come on! Toi jäbä on kyllä showtime. Jos joku on showtime, niin Embiid on showtime. Don't ask me twice. Alright, mitäs sit? Nilkat. Westbrook. Oh, the Sham God. Tollases ahtaas tilas Sham God Harden tanssii. Ai vitsi, mä rakastan NBA. Mitä siinä kävi? Osu rimaan kyllä. Oho. Noi on noit. Bang bang plays. Siis tää jäbä on 35. Josh Hart, se entinen jengiläinen, otti sitä. Ok. Danger! Kobe White! Kobe White on tulos. Ihan vaan jengille tiedoksi. Tulevaisuuden nimi, Kobe White. I can sense it. No niin, Giannis tappaa ihmisiä. Mä sanoin, Giannis tappaa ihmisiä. Vähän kädellä työns, mutta ei noit nähä NBA:ssä. Lebrinski. Miten? Toi jäbä on yliluonnollinen. Kelotkaa miten joka päivästä NBA:ssä on, että sun naamaa donkataan. Mun eka kerran mun naamaa donkattiin tuolla Beninissä, kun mä olin pelaaja. Mä tajusin, että ei se on noille... No, Zion, ehkä vähän high play. Oli kyllä hullu, mutta koska se on Zion, se on tässä. Mutta joo, Beninissä mä tajusin, että naamaa donkkaaminen ei ole niin paha tai donkatuks tuleminen, koska sitä kävi aika paljon. Ah,
vitsi noin vihaset Donkit on chille ja siinä oli Giannis vastaan AD. Oh, Giannis halusi sitä paljon ja AD karju naamaa, mut. Huuu, Ja Morant, let's go! Toi jäbä on tulos pahasti mun lempipelaajaksi. Ei tietenkään mene Russioihin, älkää tripatko, mut siis Ja Morant, people. Victor Ennestalo. Eiku tää on loukkaantumisesta backiin vai? Mä ois muistanut, tosta kaudesta on niin kauan, mä en muistanut, että Oladipo on backiin. Sika hyvä. Pelaatko se tuolla bubbleissa, tietääks jengi? Chris Middleton, Giannis. Siis Giannis on MVP. Toivottavasti kukaan ei oo unohtanut. Se on helpompi jotenkin hypettää tota LeBroniin, niin musta tuntuu, että porukka ei muista. Giannis on MVP, älkää unohtakas sitä. Ai vitsi, on chilli päästä takas tähän kauden fiilikseen! Seth Curry! Toi on meitsin movie. Behind back. Kaunis, Doncicilla. Lebrinski. Ai niin joo, Danny Green, tää oli alkukaudesta. He got it huolella. Okei, mainokset loppu. Danny Greenin kolkki. Beautiful. Kyrie ollut paljon loukis, mut kun se näytti Morant. Toi Hesi! Siinä Hesi! Oh, that Hesi beautiful. Ai vitsi, noi Hesit on kaunit. Sinne meni boost, tää Valanciunas. BAM! Ei mulla muut sanottavaa kuin BAM! BAM! Sori, jos tää tärisee tää BAM! Anteeks, mä innostun näistä. Niinku huomaatte, mitä korkeammalle mennään, sen enemmän maalle päästä NBA-fiiliksiin. God damn! Doncic. Tässä jäbäs, tossa on joku rikki tossa jäbäs. Luka ei näytä atleettiselta tai mitä. Mikä toikin oli? Circus. Vitsi, toi oli kaunis. Toi oli kyllä kaunis. Oliks toi Tristan Thompson! On se jotain tehnyt tällä kaudella muut kuin ollut jengi DMS. Anteeksi, sorry. Turhi shottei. Ai niin, Drummond on Clevelandissa. Tässä tällä kaudella kävi paljon juttuja. Nyt kun on ollut vähän niinku tauolta, ei oo seurannut NBA, kun mitä ei oo tapahtunut, niin hauska muistaa näitä kaikkia juttuja! Ok, toi oli kai Cam Reddish. Uff. Aika hyvä yritys kyllä defenses. Colin Sexton pelin lopussa tärkeä. Colin Sexton on kans yksi niitä jäbiä, jota mä fiilaan huolella. Sen attitude, se on vaan inessä. Porzingis, the unicorn. Toi syöttö oli ihan sairas. Nää kaks tulee tekee tuhoa NBA's viiden vuoden päästä ne on sale the best players in the league. Okei. Aikoksi taas hyppää jonkun yli? Ei! Siis näitä ei ennen nähty, että sä niinku... Toi oli lähes vaparilta donkki. Tsekatkaa jonkun naamaa. Tai silleen, että siinä oli edes Nerlens Noel, mutta... Kyllä se ties väistää, että kannattaa vaan väistää. Jep. Ei kukaan halunnut mennä siihen. En mäkään menis tohon. No worries. Oh! Siis tää Jared Allen on kyllä puolustanut hemo hyvin. Tai sillä on hulluimpia blokkeja viime parin vuoteen. All the greatest se on blokannut. Lopez! Mitä Lopez teki? Kattokaa! Okei, nosti kädet. Mä kellasin, että se oli jotenkin hädässä. Toi oli ihan ok. Sori, mä dissasin turhaan Lopeziin. Älä tuu mun himaa! Miks toi tuli ton kotiin? Älä... Come on, get the fuck out of my house! Get out of my house, man! That ain't... Älkää tulko. Oh! Nyt kyllä sattu kameramies. Toi pallo meni satast sitä naamaa. God damn. Nikola! Taas mainokset. Pikku hetki. Jokic, behind the back. Easy finger roll. Venotkaa vähän kahvia tässä välissä. Ooh. Nifty ball handling there.
Kelly Oubre, with the secret bounce. Sitten ei jotenkin näe, että se hyppäisi noin hullusti. Vielä JaVale McGee vastaa, joka on sairas blokka. Joku sanoi mulle, että De'Aaron Fox on aliarvostetuin pelaaja NBA:ssä. Mä voisin hyväksyä, kun sen nopeus, handlet, se vaan, että Kings on niin tylsä jengi, niin sitä ei tuu katsottua niin paljon. Niin kuin yleisesti mä en vaan fiilaa Kings, ei. Mut kyllä De'Aaron Fox got it! Se sanoi, että se on nopein pelaaja coast to coast NBA:ssä. Mä sanon Russell Westbrook. Korkmaz, mä katsoin tän pelin, tää oli hyvä peli. Korkmaz on tärkeä, tulee olemaan tosi tärkeä näissä playoffeissa, koska jos se ei tiputa niitä heittoja Ben Simmonsin ja... Oh! Tää! Ja jengi näki, mitä mä prediktasin. Kuka on mestari? Tässä on mestari joukkue. Dude. Wow! Ok, Montrezl Harrell. Get out of there. Siis mä sanon teille, Clippers ei tule ole... Clippers tulee olemaan vaarallinen, mutta jostain syystä mä en usko niihin. Mä en jostain syystä näe sitä, että ne vois biittaa Houstonia tai Lakersia. Ei vaan pysty. DeMar. DeMar, I say it, the less I like it. Jos tiedät, mistä toi on, kerro kommenteissa. Tässä välissä mä haluan muuten nopea sanoa, kun kautaan Patty Millsäka. Spurs ei saleen pääse playoffeihin tänä vuonna. Mut joo, tilaa ihmeessä tää kanava, niin näet kaikki nämä videot silloin, kun ne tulee. Game. Joo, paina tykkäystä, kommentoi kaikki näitä juttuja. Vitsi, tää oli hullu. Game winner. Mä haluun yhden game winnerin tässä elämässä. Mut toi vaan pudis vapaa heitto. What the hell? Kyle Lowrylla on kyllä näitä juttuja, missä vaan viskoo ja menee ineen. Kallin, Ei ollut Kallin Sexton. Darius Garland, okei. Okay. Cleveland ei tullut seurattua tarpeeksi, koska toi Darius on kuulemma ollut sairas siellä kanssa. Cleveland on vaan wackety wack wack. Uff, JaVale McGee! Äsken sen naamaa donkattiin. Ei enää, bruh. Noi on vahoin, kun joku jää tonne tänne alle silleen. Ei. D. Okei, puolessa välissä ollaan. Mitä löytyy 50? Hei! Jeremy Grant on aggressive with it. Ja. Cold-blooded! They call him Ja. Cause he cold-blooded! Ihan sairas. Ja Morant, people. Muistakaa Ja Morant. Sama peli. Irving. Blokkas vielä! Vitsi, Morant on cool! Älä tuu mun himaa! Nikola. Nikolakin on mun top 5 lempipelaajista nykyään. Nikola... Näettekö te sen syötän? Se ei ollut sellainen lab pass, vaan se oli suoraan täydellinen. Ei jumaa. Kuinka helpoksen voi friendille tehdä? Kuinka helpoksi? Trae Young, Mr. Overrated. Hei, sorry. Oli kaunis play, todellakin. Niin se on miestä vastaan. Sorry, ootko vähän hater? Ehkä vähän, sorry. Oli hullu play. Aldridgein jalat ei vaan liiku mihinkään. Ei oikein yritystäkään näyttänyt olevan. Nyt näyttää blokit, mä en tiedä mitä. Oh! Hyvä play. Fiksu, tai no fiksu korista. Huono syöttö. Donovan Mitchell osas lukee. Sit Mr. Covid donkkas loppuu. Anteeks, näin dissei vaan lentää vahingos. Mr. Alright, let's check it. 4-5. Miten voi olla noin kauan ilmassa? Nikola, se on vähän toi, et se ei kyllä tossa lopussa olisi pitänyt ehkä ajaa vaan. No! Hiljentää mut täysin. Toi syöttö oli vähän huono kyllä, mut hei, jos se korvaa tolla, it don't matter. Toi oli ihan sairas play. Kattokaa!
Mistä se otti sen? Zion Williamson on tulos kans. Se ei oo ihan mun lempipelaaja, mä ymmärrän miksi jengi tykkää siitä, mut se on tulos. Mä muistan, mä katsoin tän pelin, siis OKC Hustle on erittäin hyvä. OKC on vaarallinen jengi kaikille playoffeissa. Chris Paul, Shai Gilgeous, Alexander, Schroeder. Tosi siisti jengi, harmi et mä en enää niin paljon kannusta. Nyt pökät! Pökät! Chris Paul on disrespectful with it. He's telling himself, I gotta stop this. Dunk champion in the house. Kyllä kun jäis tonne alle, ei edes haittaa. Ei toi haittaa, ihan sama. Lebrinski on aina valmis syöttää. Siis sen piti olla done. Laittoi ihan täydellisesti korjalle se. Ja Dwight on ollut kans siisti tällä kaudella. Mä oon ollut vähän ehkä Dwight hater. Ah, tää pitää kattoo. Joel! Toisinpäin kerrankin. Embiidiltä Simmonsille eikä Simmonsilta Embiidille. Okay, see Chris Paul taas. Shai! Aha, se oli vielä Amadou Diallo. Mä toivoin, että se olisi ollut toi. Shai Gilgeous. Ja. Oh, the light up, Ja. The light up, Ja. Ja Morant. Vitsi toi jäbä on siisti, mä sanon sulle. Se on big time. Grizzlies on tulos kovaa, koska Ja. Tää on rookie season ja se on joku veteraani, mitä se on cool dude. Me rakastan noit syöttäjä. Häh? Pögät vielä. Oh my god. Se vielä yritti tota, toi oli siisti kyllä. Ei, Van Vliet, lopeta. Come on man. Ei. Mäkis! Kemba on ollut aika hyvä nyt loppukaudesta. Ei! Noi ankle breakers, miksi? Mä en pysty noihin, kun jengi lähtee tonne vaparin. Pidemmälle kuin vapari noista crosseista silleen. Bye bye, buddy. Nää donkkikisadyylit. Huh! Kaunis. Lakers vielä hävisi ton peli. Se oli kriittinen. Niitä piti voittaa. Breaks some ankle or two. Todellakin. Ei. Ai. Mä ees nähnyt tota kaatumista äsken. Siis mä en tiedä mitä mä en keskittynyt. Joel Embiid! Siinä on kans mun top 5 äijiä. Mä tiedän kohta mä oon sanonut 10 top 5 äijää, mut Embiid. Oh, vitsi noi fyysiset dunkit on kauniit. Game winner. Toi on puolustuksen moka. Come on Dallas. Dallas. What happened Dallas? Wizards on kanssa ollut pettymys tänä vuonna pahasti. Rui Hachimura, Benin, represent Benin. D-Rose, Joke, tää on sulle. Joke, sä fiilaat tätä. Mun pikkuveli siis. D-Rose with the game winner. Fitsi D-Rose ja sen potentiaali. Me usein puhutaan siitä mun broidinkaan. Toi jäbä. D-Rose on fiilis. Lazo. Hai! Hi. I cannot unsee that.
Noi venytys, stretch donkit, ei napa. Nikola. All day, baby. All day, baby. All day, overtime. Johtoon, 2 sekkaa aikaa. Timberwolves. Timberwolves on kyllä vaan. I don't like him at all. Uh-oh. Mitä käy? No joo. Oli hyvä, todellakin. Kolkki blokki vaan 2/3 paras play vai koko vuonna. I don't know, bro. Oh! The Claw. Kawhi. But why Kawhi? No mä oon nyt tää kunnon hauskana. Kawhi. Kawhi Leonard. Ai niin, tää on tää peli. Jason Tatum, vitsi mä odotan sitäkin tulevaisuudessa. Mä en tykkää Bostonissa, niin Tatum ei voi olla silleen mun lempipelaajissa, mut pakko sanoa, että Tatum on siisti. Ah, tää boomas. Nätti, yhden käden. What? Steven Adams on kyllä chillia, mä tykkään sit sen, se on kunnon landeja mä. Ja shake it, mister. Dame Dollar! Sori, sylki lentää, mut Damian Lillard on... Ah, sekin on mun top 5. Ootte sitten laskenut monta, mä oon jo sanonut. Mut helposti on mun top 5 pelaajista. Vaikka se, mitä se teki OKClle oli liikaa, mut... Can't not love him. Mä en muista tätä playt. Game. Good night. Night. Itseasiassa muistan sittenkin, mä katsoin tämän. Night. Oli kyllä huono puolustus. PJ Tucker, ketä mä oon fiilistellyt. Oliko se sen vika? Se ainakin nukahti. Oi. Lazo with the softy. That looks soft. Älä tuu noin pehmeillä jutuilla tänne. Pehmeistä jutuista puheella. Allen on kyllä... Okei, okay, ehkä toi ollu ees pehmeä. Ferguson koitti tulla kovaa, mut... Ei. Melkein elbow black. Damn. Pakko sanoa vaan, damn. Ja. Nää on koko ajan pelin lopputilanteet. Hoiti jengiläiselle ihan vapaa heiton. Siis todellakin Crowder got it, mut Ja. Kattokaa miten vapaa. Ja Morantilla on 3 playta tässä, se on rookie. 3 jo 100 parhaas plays koko kauden, ja kaikki oli pelin lopussa. Clutch. Aa, oh, tää on tää. For Kobe. That's for Kobe. That's for Kobe, man. Todellakin. Tää oli respect. Mä tiedän, mitä King teki. 35 vähän. Oh! Noi stretch dunkit on liikaa. Ha! Anteeks mä huudan, mä en pysty. Oh god, Jones Juniorilla on kyllä. Kela ihmisen naamaa tollanen. It's beautiful. This game is beautiful. It's exciting when there are multiple teams that... Oh, teepä kumpo, okei. Kahden jävän naamaa, jos nyt siltä tuntuu, niin... MVP, mistä MVP? Älä tuu tänne! Okei, okay. Zion. Satuttaa yleisöä tuon pallon. Where did it go? Pistikää pallo takas. Game. Vitsi mä haluun tehdä buzzer beater joskus. Heti kun mä aloitan kodeksen, you'll see cold-blooded shots. Vitsi, Lakers on kyllä showtime. Lakers tulee ole hauskaa katsottavaa playoffeissa. Niillä on kemiat kunnossa. Tää oli siisti, tää oli hullu. Hardenin pitää saada toi reboundi, ei nabaa. Okei, okay, Brown, you got it? He got it.
Yeah, that's a miracle, alright. Mut Harden, noi reboundit, come on. Siitä ei puhutaan, miten vahva Harden on, mut no, siellä oli smart haslaamassa. Rockets kyllä otti sitä tällä kaudella, kun mä oon kattonut niitä pelejä, kun Russell siellä nyt, niin niillä on ollut kyllä noit vaikeit häviöit silleen. Buzzer kahden jäbän naamaa, Bogey Bogdanovic. Sitten oli fyysinen. Ah, toi oli fyysinen iso jävän naamaa veti sen vielä. Kattakaa toi ilme! Kattakaa se ilme, ei jumaa. Ja Ja, peli lopus. Neljä serä. Oh! Ja! Oh, the light of Ja! Mä lupaan teille Ja Morant. Älkää unohtako sitä. Lebrinski! Lebrinski! Kato toi ilme, miten se kattaa! Älä toivottaa mitään chargea! Saturanski! Miss Markkanen! Miss Markkanen! Ah, nätti puolustus play! Zach Levine! Zach Levine! Vitsi, toi oli kaunis play. Melkein kuin Reggie Miller, mutta se Reggie Miller teki toi yksin. Stop it, Zach Levine! Stop it! Ykkönen. Game winner. Toi Adamsin syöttö. Nää pelaa jenkkifudista. Aha, ei voitto. Tasoitus. Oli kyllä nätti. Mä itse valitsisin mieluummin niitä fyysisiä donkkejengin naamaa, mutta tää on huolella tärkeä. Ja tasois. That had to be right on the money. Ok. No niin, ollaanko me valmiit tälle kaudelle? Häh, siinä oli tähän mennessä tämän kauden 100 parasta playtä. Mä uskallan bettaa, että on tulossa 100 lisää tässä Bubble NBA-jutussa. Pelit alkaa ihan just, ootteks te valmiit? Mä teen tällaisia videoita, missä mä katon niitä peliä highlightteja ja analysoin vähän, että mitä siellä Bubbleissa oikein tapahtuu. Tässä oli siihen vähän esimakuu. Hei, tykkää tästä videosta, käy kommentoimassa mitä tykkäsit ja muista tilaa myös tää kanava, koska kun kausi alkaa, näitä videoita on tulossa huolella, highlights ja muutenkin analyysiä sieltä, mitä siellä Bubbleissa tapahtuu ja kaikki muitkin kiinnostavia videoita. Elikkä paina sieltä tilausnappi ja me tsekkaa mun muit videoita. Meitsi on Jani, tsekataan guys, kohta se alkaa.